Hei kaikki, olen Sami Virtanen Fronius Finlandilta. Tämän päivän videon aiheena on Fronius OwnPilotin käyttöönotto. Käynnistä Access Point painamalla kahdesti. Seuraavaksi yhdistä laitteesi OwnPilotin Wifiin. Kun yhteys on muodostettu, voidaan avata selain. Selaimen hakukenttään syötetään oheinen IP-tunnus, jolla päästään OwnPilotin asetuksiin. Vaihtoehtoisesti osoitteena voidaan myös käyttää http://ownpilot. Seuraavaksi päästään laitteen käyttöliittymään. Käyttöliittymässä näkyy laitteen tila, teho sekä lämpötila. Käyttöliittymästä voidaan myös vaihtaa laitteen kieli. Seuraavaksi voidaan painaa General-välilehti. General-välilehdellä voidaan vaihtaa OwnPilotin asetuksia. Automaattinen on vakiona valittuna, mutta voidaan myös valita manuaalinen. Tällöin täytyy valita, syötetäänkö 1- vai 3-vaiheisena. Tämän jälkeen määritetään teho. Mikäli halutaan portaattomuus, kannattaa jättää automaattinen päälle. Seuraavaksi voidaan määrittää antilegionella toiminta. Tähän kenttään syötetään antilegionella toiminnon sykli. Suosittelemme antilegionella toiminnon käyttämistä vähintään kerran viikossa. Seuraavaksi voidaan valita lämmityselementti 2, mikäli sellainen on käytössä, mutta mikäli sellaista ei ole, voidaan jättää off. Seuraavaksi voimme tarkastella network-asetuksia. Tällä välilehdellä voidaan valita, toimiiko OwnPilot VLANin välityksellä vai onko OwnPilotissa kytkettynä kiinteä LAN-piuha. Suosittelemme aina käyttämään kiinteää LAN-piuhaa, sillä täten vältytään mahdollisilta verkon katkoilta. Tässä voidaan vielä määrittää, halutaanko, että IP-osoite on staattinen tai dynaaminen. Lopuksi menemme katsomaan inverterin käyttöliittymästä, että laite löytyy sieltä. Ensin yhdistämme inverterin Wifiin. Jonka jälkeen avaamme taas selaimen. Ja hakukenttään syötämme saman IP-osoitteen 192.168.250.181. Näin pääsemme inverterin käyttöliittymään. Ja kuten näemme, OwnPilot näkyy yhtenä laitteista. Voimme vielä mennä katsomaan Device Configuration -välilehdeltä ja sieltä painamalla Components, että OwnPilot löytyy komponenttien alta. Tämän jälkeen voimme palata etusivulle. Kuten näemme, olemme onnistuneesti ottaneet käyttöön Fronius OwnPilotin.